jengi, tervetuloa vihdoinkin ihan ensimmäisen virallisen YouTube-videon pariin. Pienet aplodit, olisiko? Hä? Noni, riittää jo. Mä oon siis tosiaan TikTokka Villichili 2, jotkut voi tietääkin. Mulla on ton verran seuraajia siellä, käykää tsekkaa. Mulla on IGkin, käykää tsekkaa. Joten pidemmittä puhetta mennään siihen, kuka mä oon. Eka fakta musta, mä asun Raumalla mun perheen kanssa. Siihen perheeseen kuuluu mun lisäksi kaksi poikaa ja avopuoliso. Mä oon tuokseni tällä hetkellä yrittäjä, mä teen esimerkiksi siis kaupallisia yhteistyötä TikTokissa. Nyt mä teen YouTubea. Sitten mä teen kiusaamisen vastaisuun vierailuja kouluissa. Vinkatkaa opettajalle niistä. Mä voin tulla teidänkin kouluun pitämään kiusaamisen vastaista luentoa. Sitten yksi fakta musta on se, että mä rakastan futista. Mä oon ihan hullu Real Madrid-fani. Madrid! Madrid! Kiva kuvata lastenhuoneessa, koska johonkin leluun, niin... Sitten mulla on oma vaatemallisto, mikä... Ei hoita mitään! Aika paljon jengi kysellään noiden vaatteiden perään, mistä niitä saa, mistä niitä saa. Niin mulla on mun YouTuben linkeissä. Siellä on infoboksissa, mistä tuohon kuvaan. On semmonen linkki. Sitä klikkaa, niin pääsee näihin. Ei haittaa mitään tuotteisiin. Siellä on paitoja vaikka mitä. Ja itse asiassa tällä hetkellä, nyt on maanantai, 23. päivä, tammikuuta 2023. Niin tämän viikon lauantai, 28. päivä, järjestän Rauman Lukon kanssa semmosen ison somestarojen hyväntekeväisyysottelutapahtuman tää Rauman Kivikylän areenalla. Ja sinne tulee mun lisäksi yli 30 muuta somestaraa mestoille. Ja lippuja on vielä myytävänä siihen tapahtumaan. Ja jos näet tämän tapahtuman jälkeen, niin ei haittaa mitään! Ajan tällä kameralla. Älä karku, mä kerron susta kamera nyt. Tällä kameralla kuvataan siellä matskuun, niin tulee kans siis My Day Vlogin video sieltä somestaroin hyvän tekemismatsista. Et jos et saa lippuja, niin ei haittaa mitään. Sä pääset vähän ne tunnelmaan. Jos sä et tiennyt tästä ennen, sä haluat tulla mukaan, niin osta ihmeessä liput, koska meillä on siellä kanssa meet and greet. Sen tapahtuman jälkeen kaikkien somestarojen kanssa onnistuu. Kuka sä oot? Mut joo, koska tää on ihan eka video, niin totta kai mä haluan kuulla myös teiltä vähän lisää. Eli ihan yksinkertaisesti pistäkää tonne kommenttikenttään kysymyksiä, mitä te haluatte muuta kysyä. Niin mä rupeen niihin vastailemaan seuraavilla videoilla sitten. Ja jos sulla ei ole mitään haju, mitä kaikkea mä oon tehnyt jossain TikTokissa ja muualla vielä, niin ei se haittaa. Mitään! Koska mä vastaan ihan kaikenlaisiin kysymyksiin. Ei tarvitse tietää valmiiksi yhtään mitään. Mä kyllä osaan tän videon, tää oli tämmönen lyhyt aloitusvideo. Ensi video päästään vähän isompiin juttuihin. Somestari hyvä teki, jos matsi tämän viikon lauantaina, sieltä tulee kans matskuu. Laita kaikki tämän videon kommentit läpi, niin ihan rauhassa saat keksiä kirjoittaa sinne. Eli ensi videossa taas palataan. Sommoro!